Terveys toverit! Viikonloppu takana, ryyppäämistä ja niin kuin vanha venäläinen sananlasku kuuluu, Kosnia, Trasnia, Votnjevel, Posnivovovu. Sama suomeksi. Laulujen lunna on maksettava. Joten, karaoke isäntä, otetaan lisää huikkaa. Lähdetään laulamaan! Tjelo! Ясно будня, вручник во! Ясно будня, что врастя! А не будня, пусть не гостю! Эй, эй, эй! Волга, Волга, вручник во вречника! Нет, нет, Волга, девушка! Эй, Волга, Волга, вручник во вречника! Нет, нет, Волга, девушка! Эй! Näin sitä suomalainenkin selviää täällä maailman humussa. Ei muuta kuin elämässä eteenpäin ja kohti uutta viikkoa. Hei!